Mä ajattelin pitkästä aikaa meikkailla teidän kanssa. Ja eikä vähän tässä samalla sitten höpötellä kaikenlaista. Tänään on lauantai ja on suloinen päivä siinä mielessä, että mun lapset ja mies lähtee aina lauantaisin ostamaan karkkia. Tänään on karkkipäivä. Mulla on tässä tämmönen parin tunnin rauhallinen käppi. Ostaa karkkia ja leikkipuistoa. Mä saan olla ihan itsekseni. Saan mä tosin kyllä viikollakin olla aika paljon itsekseni, mutta ihan selvästi mä oon tyyppi, joka tarvitsee paljon itsekseen oloa. Mä kuvaan tän nyt täällä mun uudella puhelimella. Tänä uudemmalla puhelimella. Ja mä en oikein pysty editoimaan tätä videota jostain syystä. Se video-ohjelma ei oikein pelitä kunnolla. Niin toivotaan nyt, ihan hirveesti mitään aukkuvia koiria ja räksyttäviä naapureita. Ei kun. Elikkä laitellaan vähän arskarasvaa naamaan. Australiassa alkoi kevät. Kevät alkaa päivämäärästä 1. syyskuuta. Sillä ei varsinaisesti ole tekemistä sen kanssa, että onko silloin niin kuin lämpötilallisesti kevät. Australiassa kevät alkaa 1. syyskuuta. Piste. Suomessahan kevät määritellään terminen kevät alkaa silloin, kun vuorokauden keskilämpötila on yli 10 astetta, mikä mä oikein muistan. Lämpötila on tällä hetkellä ehkä sellainen 25-26. Mutta tästä se alkaa taas nousta. Tuolla oli 29, oli yhtenä päivänä. Ja on kyllä niinku, on kyllä huomannut, että nyt rupeaa taas niinku kuumentua. Tosin nyt on vielä myös aika lailla satanut, mikä on vähän sellainen jännä. Täällä on tullut vettä niinku niin sikana. Ihan niin kuin tulvinut yriäyräitteensä. Ja esimerkiksi mun juoksuraitin varrella on 2 semmoista pientä puroa, minkä yli mä ipsuttelen. Niin niistä ei ole päässyt yli. Sen takia, että ne on siellä, se niin kuin silta on siellä veden alla. Mä laitoinkin Instagramissa kuvia storeihin siitä, kun se silta on se veden alla. Molemmat sillat on semmoista metalliritilikköä, elikkä ne on niin kuin suunniteltukin niin, että ne saattaa joutua veden alle. Ja se on ihan okidoki. Mä oon vähän myynyt meidän huonekaluja, koska tästä asunnosta nyt pitää luopua, niin mä myin yhden lipaston ruskeen, mikä on tuolla, mitä oli tuolla meidän formal living roomissa. Mä oon ostanut se Winnieksen täältä 120. Sitten sillä samalla se nyt sitten meni eteenpäin. Aika halvalla siis meni, mutta tärkeämpää niistä on nyt niinku päästä eroon. Se oli hauska. Sen haki semmonen niinku äiti. Ja kaksi poikaa. Pojat toi toinen oli semmonen murrosikäinen, toinen niinku täysikäisyyden kynnyksellä. Ja ne oli vähän tuolta kauempaa, tunnin ajomatkan päästä. Ne karautti tuohon meidän pihaan semmosella ikivanalla. Tommosella jyytillä, elikkä lava-autolla. Kellä ei ollut kenkiä. Australiassa jotkut tyypit ei käytä kenkiä ollenkaan. Esimerkiksi ruokakauppaan ne saattaa käydä paljain varpain. Se pistää mun niinku aina silmään, että joku vetää täällä niinku paljain varpain. Ja niillä ei ollut siis kenkiä ollenkaan.
ihan millä tavalla tahansa liikuskella. Kyllä se mulla vähän pisti silmiin. Musta tuntuu hassulta mennä ilman kenkiä jotenkin kauppaan tai vieraisille. Tuntuu hullulta. Mä kävelisin jonkun toisen kotona niin kuin paljaa varpailla. Niin kuin semmoisen likaisen mustil paljaa varpailla. Kyllä tuossa kun ne tuli hakemaan sitä tuolta sisältä, niin käveli tuolta meidän sisältä. Meillä on siis koko lattiamatto, tää suuri osa asuntoa. Niin sitten semmoiset niin kuin mutavarpaat. Tuntuuko tosi hassulta. Ja australialaiset ylipäätänsä, australialaisten ei ota kenkiä pois sisällä. Mikä on sekin mun mielestä aivan todella absurdia. Australialaiset käyttää töissä semmosia vähän niinku, onks niinku kätin kenkiä, sellaset teetsä vaaleanruskeet tosi isot, missä on niinku varsin, esimerkiksi niinku talvikengän näköisiä. Kaikki kesät talvet käytetään niitä kenkiä. Ne on vähän niinku turvakenkiä ilmeisesti. Mä en oo varma, että onks niissä jopa semmonen metallisuoja siellä edessä. Mut ne suojaa myöskään äärmeiltä ja kaikilta tällaisella. Sulla saattaa olla shortsit ja sit sulla on ne niinku Crocodile Dundee kengän. Ja ne aina marssii niillä kengillä tänne meille sisälle. Siis meidän ystävät tietää, että me ei niinku, tai me otetaan kengät pois, kun me mennään toisen kotiin. Ja meidän ystävätkin kyllä ottaa kengät pois. Mut sit jos tänne tulee esimerkiksi joku korjaaja, esimerkiksi toi yksi suiku, oven korjaaja, tai myrkyttäjä, hyönteismyrkyttäjä, ne lampsii tänne meille sisään niillä helvetin likaisilla kengillä se ympäriinsä. Mä en niinku ymmärrä sitä. Se on, ei mun mitenkään mene niinku jakelu. Et miten, mitä sä kelaat? Se on outo. Ja sitten silloin kun mun poika oli kindissä päiväkodissa täällä, ne lapset meni nukkumaan kengät jalassa, pikkusänkyihinsä, patiojen päälle, kengät jalassa. Mä sanoin mun pojalle, että uskallappa mennä nukkumaan kengät jalassa. Meidän perheessä otetaan kengät pois, kun mennään nukkumaan. Samaan kuin niillä kindin tyypeillä, niin niillä oli siellä sisätiloissa kanssa ne kengät jalassa. Pikkulapsellakin oli siis, tai kaikilla lapsilla, kaikilla aikuisilla. Niin et ne touhuu siellä pihalla niin kuin päivän. Niin kuin kaikilla säällä. Ja sitten samoilla kengillä sit sinne sisälle. Että se on niin kuin hygienia ongelma niin kuin mun mielestä oikeasti. Että miksi te ette ota niitä kenkiä pois? Ja tää on siis tosi yleistä Australiasta, ei vaan oteta kenkiä. En Juman kautta ymmärrä. Nyt tästä kuulen Annika Elisabetin ohjeen. Tänne pyytään. Häivytetään. Ja ylöspäin häivytetään. Antsu Iltsu. Antiikkiliikkeen mä lähetin muutaman kuvan huonekaluista.
olisi valmiit tulee lunastaa tiettyjä huonekaluja. Tiettyjä huonekaluja tuosta nyt sitten pääsisi niistäkin eroon, koska kaikkein helpoin tapa, että mä olisin niinku könttänä näin. Sitten me ollaan miehen kanssa tehty semmoista niinku ajatustyötä siitä, että miten kun me palataan, niin miten ne meidän huoneet menee, kun meidän pitää vähän muuttaa huonejärjestystä, kun meillä on aikaisemmin ollut keskilapsi ja pienin lapsi samassa huoneessa. Meillä on tarpeeksi makkareita kyllä silleen, ettei saa nyt sitten niinku omat huoneet, mutta meillä on 3 makkaria ylhäällä ja 1 makkari alakerrasta, oikeastaan 2 makkaria. Tässä on 2 huone, toinen makkari, toinen takkahuone. Että muuttaako meidän vanhin lapsi sinne alakertaan nukkuu vai muutetaanko me sinne alakertaan nukkuu? Meillä on 4, siis tosiaan aika paljon vähempi kotona kuin mitä meillä on täällä. Niin tää on vähän tällaista palapeliä nyt näitten kaikkien kamppeitten kanssa. Ja pitää tehdä myös niin kuin sinne alakerran makkariin, pitäisi tehdä niin kuin joku kaappijärjestelmä. Se on ollut siis meillä vierashuoneen. Niin ollaan nyt laskettu, että ihan hirveästi ylimääräistä romua kuljettaisiin sinne Suomeen, joka ei kuitenkaan ole meidän asunto. Paitsi että älkää kertako mun miehelle. Mutta mä oon vähän suunnitellut semmoista, että mä tekisin yhden laatikollisen noille mun mekoille. Kun mun mies on siellä vietnyt sinne kierrätykseen ne mekot, mitä et käytä. Mä käytän kaikkia mekkoja. Niin mä ajattelin, että mä teen noista mekoista nyt joka tapauksessa yhden laatikollisen, jonka mä vien sit niinku, jos mä en niitä Suomessa käytä, niin mä vien ne kirpparille. Ja teen semmosen kirpparilaatikon. Koska mä en halua viedä niitä täällä Vinnekselle, koska ne on ihan sairaan ihan nimekkoin. Eli mä ennemmin haluaisin sitten, että mä vuokraan sit pöydän. Mä oon aika usein vuokrannut Aino Kirppikseltä pöydän, se on siinä Kannelmäessä lähellä, niin kuin mistä me asutaan. Niin mä ajattelin, että mä ihan pokkana vaan vuokraan sit sieltä pöydän ja vien sinne niitä värikkäitä mekkoja. Niin kuin nipun, niin ne pääsee sit käyttöön. Sellainen suunnitelma mulla on. Miehen mielestä on varmaan ihan sulaa urpoutta, mutta mä teen sen silti. Noin, nyt tuleekö niin pikasudinta meikki, kun en jaksa kyllä nyt tätä ruveta ihan maailman eniten tusaamaan. Sillä lailla, että vähän näyttää ihmisen. Meillä on tänään itse asiassa miehen työpaikan sellainen dinner-hässäkkä, niin saattaa olla, mun täytyy vähän tästä sitten vielä niinku fiksailla. Ja sitten mun tekisi mieli käydä vielä tässä salillakin päivän mittaan, niin saattaa olla tää nyt vähän turhaa tää meikkaus tähätään. Mutta kun mä ajattelin, että mä en nyt ihan sellainen seinästä rivästä, kun mä haluaisin tehdä teille useamman videon tässä samalla. Semmosia keloja täällä päässä. Mä oon maalannut useamman tommosen ihanan pienen lipaston mun niinku eri puolelle asuntoa. Tossa on esimerkiksi tommonen upea vaalean harmaa leijonan tassu jalkainen lipasto. Mun mies on sillä lailla, että tuo nyt ainakin myydään. Sit mä ajan siellä, ei helkatissa myydä, se on ihana. Sitten mun tytär näytti jostain Ikea-katalogista jotain semmoista valkoista lastulevy-lipastoa. Että hän haluaisi tämmösen. Eikä mitään tämmösiä vanhoja sun maalaamia. Pentele. Mun mielestä nämä umpipuiset maalatut on huomattavasti sielukkaampi. Tää on just tää, että noin, ei ne omat lapset sit taas niinku osaa arvostaa samaa juttuja. Meillä on tosi vähän mitään Ikea-huonekaluja. Ja sit mun lapset on sillä, ooo vitsi nää Ikean huonekaluja.
on siniset kynnet. Toi keski kynsi katkes nyt. Vähän aikaa sitten. Kyllä näillä vielä vähän naputellaan. On huomannut semmoisen, että nyt kun mulla on nää geelikynnet, niin nää on paljon vahvemmat nää kynnet. Ne ei niin helposti murru. Ainoa vaan tuntuu, että nää kasvaa tosi nopeasti. Et nyt täällä on jo tämmönen niinku valkoinen soiro tätä mun kasvanutta kynttä täällä. Siitä. Jos te vaikka haluaisitte nähdä, kommentoi alle ja saa vaisin nähdä.
Mulla on likaiset silmälasit. Täytyy ehkä käydä pesemässä ne sitten seuraavaksi.